Neula menee sisään, neula tulee ulos, neula löytää suonen, toinen neula meneekin ohi, kolmas neula katkaisee suonen aivan yhtäkkiä kesken kaiken. Neula menee sisään, neula tulee ulos. Neula pumpaa suonen kortisonia ja vierestä verta tyhjää imee näytteen putkeen. Neula menee sisään, neula tulee ulos, neula ei löydä suonta. Tekstareissa piipaa aamukokeiden tulos, neulasta pumpataan verta sisään, neulasta imetään verta ulos. Neula pumpaa rautaa pussista ohi suonen ihon alle, neula sisään, neula ulos. On aika herätä. Otetaan taas näytteitä ja neula menee sisään, samalla sisukseni haavat vuotavat verta loputtamattomana virtana ja neula tulee ulos. Suunta ei löydy kolmannellakaan kerralla. Neula sisään, neula ulos ja joku tulee kohta ja yrpitetään uudestaan. On aamiainen, on lounas. Neula menee sisään, neula tulee ulos, on päivällinen. On hetki aikaa nukkua. Neula sisään. Herätys, kyllä mä nukutkin sikästi. Olisi otettava taas näytteitä. Neula ulos. Neula menee sisään, neula tulee ulos. Se estää, stuma neula vähän panetaan. Katsotaan HIV, katsotaan C-hepatiitti. Likainen neula, likainen mieli. 4 putkea bakteeriviljelmille. Alhaiselle hemoglobiinille. Neula silmästä kamelia sisään, pumpataan sisään, imetään taas ulos. Neula menee sisään, näitä pumppaa edestakaisin aina vaan. Neula ulos, 2 putkea, että tiedetään veriryhmä. Olepa sinä kalpea. Neula sisään, luipa sinä sykeästi. Ei se eikä tämä mitään. Tippa ja kanyli. Neula ulos, kun kanyli on ollut kyynärtaapessa. Viikon on neula ja osa sinua. Älä pelkää, se on ihan normaalia. Neula menee sisään, sanotko vielä henkilötunnuksesi. Neula tulee ulos. Tuntuuko se sinustakin hyvältä, miten täältä pääsee pois? Neula painuu taas sisään. Miten täältä pääsee ulos? Neula ulos. Hyvä idea. Mitä jos tehtäisiinkin niin? Ettei koskaan tulisikaan toukasta perrosta, ei tehtäisikään siitä kypsää, kaunista aikuista. Saisi jäädä raakineena rääpälle ryömimään tuhoisilla raajoilla kaikki komproiden epätahdissa. Annettaisiin sille suu täyteen hampaita, saada laidolla vaikka liikaa niitä niin, että särkisi niitä aina. Mätäliha ikeniä tulehtuneissa haavoissa. Särkevää suutansa ei koskaan saisi täysin suljettua. Silti nälkänsä pitäisi löytää uutta purkavaa, revittävää, nieltävää. Aina, ennen pitkää. Niin. Sitten siellä voitaisiinkin antaa luut. Toukan luut, mitkä muut painamaan, tekemään sen liikkumisesta vaivalloista ja vaikeaa, jotta ne voisivat murtua ja katkeilla, kahlita lihakset, sisukset ja lihat läskit häkiin, jotta ei olemassaolossa olisi mikään liian helppoa, tai lainkaan. Niiden ytimiin kasvaisi kasvaimia. Ympäröitäisiin ne sitten rustalla, mutta vailla mitään varsinaista järkeä, logiikkaa, suurta suunnitelmaa tai tarkoitusta, jotta kolottaa vähänkin kolahtaa. Ja väännetään raakaa solmulle, saparolle ja pirmonelle, umpiputkalle ja riitasoidulle täyteen ääreen myöten kipua, särkyä ja vääryyttä. Annetaan niin käydä, ajatuksen hautua, toiveen täyttyä, totisesti siivet sille voitaisiinkin antaa kyllä, mutta sellaiset, jotka eivät ihan juuri jaksaisikaan kantaa sen lihan ja luiden painoa tätä painotettakoon siten, ettei se pystyisi koskaan lentämään, mutta tekisi äkillisiä, äkäisiä kömpelöitä, pyrähdyksiä päin näköä ja seiniä, eikä se tarvitsisi nähdä päivällä ja yöllä valossa eikä pimeässä. Annettaisiin sille siitä huolimatta kuitenkin yksi silmä, sokea, verestävä, turha ja kyvytön, joka vuotaa, särkee, itkee ja on herkkeä paikassa, jossa se on aina koko ajan joka hetkellä tiellä, täysin turhana. Joo, mitäs vielä? Annettaisiinkin sille, hei nyt mä tiedän, ehkä ehdottomasti yli aisti kuulla päättymätöntä, äänetöntä, päätöntä huutoa ja karjuntaa syvällä toukan kauan sisällä aina alimmassa alitajunnassa asioista, joita se ei ymmärrä eikä tiedä eikä ei todellakaan siedä, mutta ei pääse niitä pakenemaan eikä suojaankaan. Kuinka paljon raukka saattaisikaan? Ei. Se tuskin jatkuilta tuskiltaan muuhun voisi keskittyä kuin hengittämiseen, hengissä pysymiseen, samalla maailman salaisuudet huutaisivat kuorossa kuurolle korvelle ja se tuntisi taajuuksia särisivän värinän surman ja kirkuman kosmisen liidun rytmin loputtoman mustalla taululla niin, että toukan luut rustoarkussaan tärisisivät ja resonoisisivät yhtenäistä, yksinäistä, palavaa poltetta syvällä tunnelista, josta ei ole pakoa ulospääsyä tai paluuta. Ja mitä jos tehtäisiinkin niin, että näitä toukkia olisi useita, ensin ehkä 100, sitten tuhansia, siitä eteenpäin kiukkuisia, miljoonia kärsiviä, lihahimoisia, toisia vastaan taistelevia parvia, ikuisia lapsia 1000 kertaa jalkapareja luisissa terävissä sotilassaapaissaan. Ajattele sellaista, pyrähtämässä ihollesi istumaan, tutkimaan. Keho tulee ensin täyteen haavoja, sitten arpia. Mätivät munansäkit lukuisina laskemattomille synkimmässä, kosteassa, synkimmässä, lämmössä, pimeässä, löyhkät täyttämässä tyhjyydessä, pimeydessä. Odotus olisi pitkä ja sietämätön. Sitten kävisikin niin, ja aina kävisi niin, että toukat kaivautuisivat särkevillä hampailleen syvälle lihan mutaan ja puun peräkseen lasin, betoniin ja panssariin. Toukan luut peittäisivät joka pelloja tutkimisivat joka kolon, niin vaan täyttäisivät maan. Et koskaan saisi nähdä perrosta, eikä elämä olisi ikuista, toistuvaa. Vaikka luulisi, ehkä tuntuisi niin, vain ymmärtämättömän osa ja kärsimys päättymätön, kohtuuton.
Otetaan tuolta joku vitun luonnonvikainen äpärä. Puetaan se nuken vaatteisiin, pistetään näytille ja sanotaan, että nyt me tehtiin sille hyvä työ. Me se oikein pelastettiin ja nyt sillä on hyvä olla. Katsotaan ja ihmetellään, kun se paskoit niin nukevaatteessa, että sapevihreää saketa sianpaskaa. Ja repii rikki, hajottaa, varastaa, työtää perseeseen sen kaiken. Siis aivan kaiken. Sitten jos sitä ymmärretään, annetaan terapiaa, sopeutetaan, tutkitaan mielentila, analysoidaan luonne. Tarvitaan ratkaisuja, rakkautta ja rajoja. Koitetaan olla vaan kaveri. Ja pestään ne vitun nukevaatteet kerta toisen jälkeen. Kynnelsymi annetaan anteeksi, kun ei se paremmasta tiedä. On siinä takia, että oikein ymmärrä, ole oppinut vielä. On perseen ja kinnitään kerraukalla vielä selviä, että aina se sajaa, ja se vaatii rääkyä huutaa niin, ettei kukaan saa koskaan nukkua. Korvat alkavat tinnittää ja migreeni tulee ja tappaa. Saatan miettiä tässä ratkaisu, kun silmä mulle särkee eikä syödäkään ehdi. Ja se äpäri niin sanoo, ja vaatteessa marssi ja sauraa sulle. Niin sulle. Ainoa, joka koskaan edes yrittämistä ymmärtää rakasta olla sille hellä. Vitut se sun yrittämisistäs. Yrität saada sitä ymmärtää, mutta ei se vittu mitään ymmärrä. Ei se edes halua ymmärtää, ei osaa, eikä halua osata, eikä opi osaamaan, eikä koskaan halua oppia osaamaan. Taas tulee lasti paskaa syliin niskaan nukevaan, että se ilmeisesti tulee kalliille köynnillekin, jotka ostettiin, kun se pitää alkaa harrastaa, että saa purettua tuota energiaa, mutta ei se väsy koskaan. Haju on koko ajan hankalampi saada pois ja se pinttyy joka paikkaan. Sitten päätetään lopulta olla armollinen, että ehkä se on vaan parempi kaikille, että palautetaan se luontoon. Autokyydellä se viedään sinne luontoon, missä ei koskaan ollut, ja sille jätetään järvään se kippa, niin siis se selitetään juontajaksi, että miksi se nyt kävi näin, ja se vaan tuijottaa tajunta mitä, kun se puhdasta, kun se puutetaan pureen enää. Luonto kaikuu kauhusta ja innosta ja autoa vie paukkeesta. Siellä luonnon keskellä se sitten seisoo, suuverta valuen vihdoin yksin, ja nielaisee nenän palasen. Nuken vaatteet silloin yhä päällä, joskin riekalainen ja paskasta vihreät. Käki jossain kuku. Ja vihdoin aika olla yksin ja miettiä. Aavistuksen verran vaisan yhden kerran ajatus, aivastus, kela pyörii, nyt kela korvaa, kela pyörii, kela nyt alkutekstit ruudulla, alkulimat naamalla, sylissä käsillä, housulla, patjalla kohta, ja nyt mutta kohta, taiteilija irti leikattu korva pimeässä työhuoneen nurkassa, talleessa tuleville sukupolville, ikiroudessa, punaisessa hangessa, alkuperäistä yhdessä tai irrotettuna, ei vielä, mutta aivan kohta. Kohtauksia leikataan pois ensin turhana yksi, sitten lisää vielä pari toinenkin, kunnes niitä on leikkaus oli lattialle, eli jää verran niitä talotaan. Niissä kahlotaan ja kompuroidaan, liukastutaan, lennetään selälle ja disko katkeaa, kallo halkeaa, eli tässä oli jotain, piti olla jotain irti leikattu, amputoitu, kuoli, raaka versio, silvottu, työkopio, siistitty, siivottu, kohtaus poistettu, raaka, tuli raakana lapsille oma aikansa aborttina lapsena. Seuraavakin kohtaus, jossa oletkin karkkumatkalla jossain kaukana, vainottuneen harhaisena, leikkaus haavat yhden tuoreena, arpeetomattominen ja tikkien välissä itkien ylitse vuotaminen selällä ammessa täynnä kylmää verta ja jääkuutioita. Ovi on lukossa ja teljetty, mutta sitä ei yritetään avata, kopitetaan, hakata ja pian numerotuun lastulevia olkoon ympärillä. Syöllä leikkaa kiinni seuraavaan kohtaukseen. Se oli paha aavistus. Kerran sitä riitti, paha ajatus, kerran sitä riitti. Nyt se menee tuonne ja arvaa, mitä tässä seuraavaksi tapahtuu. Kohtaus on iäksi kadonnut. Kohtaus puuttuu. Lopputekstit. Psykodraamafestivaali jatkoi, kun kristallikkiliseltä kipikseen jalan, kun poskillisuuden ja puna viiniakulla suulit kauluksen. Sanoi uusi ystävä minulle, että kuinka kaunista on nähdä, kuinka hymyillä, mutta minä heitkin hirveästi ja vaan epäilen tekin naamani. Tämä typerä kirjoitettu hälteiden kauan kudottu sidottu kudosnaan perkkuun pullataikina heitetty marionetin kasvoille samppalalaisesti ja näytotteleketun. Eikä välitä tunteita, ne vaan pistää omien nimellä sulla vittumaisuuttaan valita valuessaan tervapisaran kiihtuvilla kohti lattiaa. Hymyillä ja sitten niin saatana, kiitoksia nyt sitten vaan. Tämä on ollut suuri kunnia olla tällä lavalla, käydä läpi tällä tavalla uudestaan. Kaikkea sitä pahaa, mikä on muovautunut tällaisen ihmisen näköisen sotaisen sormenjäljen tähän pintaan. Aikaan tähän paikkaan, pintaan kristallin kirkkaan samppanelasi ja kädensijan analinaama naamarin kultaisen käden puristuksen. Tarttu käteni kiinni, niin tanssitaan. Ja minä käy hymyilee sinulle sitten, kun tuijotaan sinua silmiin naamillisen lävitse. Kuin se, mikä oletkaan nykien sykkii siellä jossain takana avuttomana lihavana alla hätä kädessä apua hädissään ikipimeässä. Majakana meille kaikille ole sinä tänään sankari. Tai vaihdetaan puolia, paikkoja, rooleja, numeroita, aikoja ja tapoja. Puhu sinä minun suullani, anna minulle sinun sanasi. Tikkaan niitä naulaa liimaa omasi päälle, jos osaat vaikka otsasi tämän rasvainen kudoksen, josta minut tunnistaa.
Kasaa itsellesi suurin piirtein kasa näistä luista ja heitä huutani, jos ei juttu luista. Ja tänään minä olen pelkkä sivuhaven sivusta seuraa ja uskon ja rakasta ja näen tätä tanssia mutta ja vaikka täällä kävisi, että ehkä sittenkin niin. Miten? Niin meillä on valittu väärää musiikkia väärään tahtiin. Musiikki, joka on sairas väärä, se soi liian kovasti lujasti. Sitten liian vaimena hiljaa, liian nopeasti, liian hitaasti, hartaasti. Keksi väärän laulu, omat väärät sanat, eikä taas äsken löytä kuviota paikkaansa. Sorkkakavilta ihrasta, jalkasia jalansia. Ei ennen kunnes se osuu niskaan koko painolla ja voimalla ja hampaat tuppaavat pehmeää betonia saatavat satoinen pienen siruna ja yöstä mustalla asfaltille omani. Joku mun, onko se totta ja kävikö näin? Niin, sen näin, tarttu paittamassa suun, niin minulla on niin paljon sanottu, että joku puristaa sen kiinni. Löykin yhteen, ovatko hampaat enää jäljellä? Jos niin, ovatko hampaat juurella kiinni? Ovatko ne omina? Jääkö niistä jälkiä? Miksi juuri se on niin perin juuri tärkeä tietää juuri nyt? Tukehdun, enkä muista tukehdun, en muista. Vitut siitä sitten, jos ei muista vitut minusta ja muista vitut minusta ja muista. Anna olla, kun... Aloitetaan taas alusta. Psykodraamafestivaali jatkoi kuin kristallikilliseltä kipiksäällä, kun poskille suhdanne ja puna viiniakulaa suulutti kaulukseen ja sanoi uusi ystävämme, että kuinka kaunista on nähdä, kuinka hymyilenyt. Mutta minähän itse järjestään ajattelin, että kun tämä naama, niin tämä typerä kierroksi jälleen kauan kudos naapari, kun pulataankin häidytty määrätty kasvoille sampelaisessa enää tottele. Eikä tunne eikä välitä tunteiden, vaan pistää omia ihan sola vittumaisuutta valita valoisen tervaa pisaran kiihtyvyydellä kohti lattiaa. Hymyillään sitten niin saatana. Kiitos, nyt sitten vaan. Kiitos teille kaikille. Hymyillään kun tavataan. Loistavaa!